No niin, nyt mentiin Salla 10 kilometriä. Tuossa yövyttiin taas tutussa paikassa tuolla mökissä, tuolla rinteissä. Ja nyt lähdetään taas tälle päivälle uusiin seikkailuihin. Sallassa on aina niin kuin mukava olla ja täällä on joka päivä on aina erilainen. Aina sattuu ja tapahtuu. Ja oletan, että tänään saamme paljon kuvaa, materiaalia niin maalta kuin ilmasta. Niin luvallisissa kuin luvattomissakin paikoissa. Se on tämä kansalaisrohkeus, se on tosi tärkeä asia ja täytyy joskus käyttää maalaisjärkeä eikä tuijottaa sääntöjä. Näin tässä se päivä alkaa. Joo, nyt tullaan taas aika korkealle. Tässä on tää Snow Point. Näyttää olevan tyhjänä. Siinä olisi jollekin yrittäjähenkiselle ihmiselle niin mahtava paikka niin kuin pikku bisnekselle. Snow Point. No niin, nyt me saavumme Sallaan. Itse henkilökohtaisesti ensimmäisen kerran elämässäni, niin kun olen käynyt Sallassa, niin tuossa oikealla tuommoinen mökkikylä. Ja siihen tuo Kohtakankaan Seppo täräytti punaisella Toyota Celicalla, että pakoputket vaan paukkuivat. Ja tämä tapahtui vuonna 5. 2003. Niin, ja siinä on hautuu maa. Kiekerö. Monasti olen miettinyt, että minkä takia täällä Lapissa hautausmaat on aidattu, niin meni aikaan, että minä ymmärsin, että se on porojen vuoksi. Muuten porot kävisivät syömässä kaikki Annan silmät ja petunia tuolta haudoilta. Ja tuossa vasemmalla nyt ei välttämättä nähdä, kun kamera kääntyy, mutta siinä on kuntoportaat. Siinä voi turistitkin juosta edes takaisin. Ja tässä tätä perinteistä asumiskulttuuria. Kunnan vuokrakerrostalo ja siellä on kulkaa tilaa ja edulliset vuokrat. Ei muuta kuin etelästä tänne vaan etätöihin. Kyllä lähtee. Ja kuten huomaatte, myös täällä Sallassa ovat kuntalaiset aivan märkänä onnesta. Ihan niin kuin Keski-Pohjanmaalla, Halsoilla ja Vetelissäkin. Niin tänne on kulkaa saatu uutta päällystettä. Siinä vanha kunnantalo, siinä on nykyään tämmönen bed and breakfast majoitustoimintaa. Äteritsi, puteritsi, niin sitä ei enää ole. Siinä on tämmönen pirtti. Siellä on ovi auki pirtissä. Se on varmasti joku tommonen, en tiedä mikä tuo oli. Joku se oli, joo, kyllä. Mutta kuten huomaatte, erittäin hyvää päällystettä. Tätä on kuulkaa mahtava ajella tässä. Ja siinä vanha TVL-rakennus, perinteisiä TVL-rakennuksia. Tai siihen aikaan ne oli tie- ja vesirakennus. Tie- ja vesilaitos. Tie- ja vesilaitos, joo, kyllä. Ja siinä on salpalinjaa, oli siinä vasemmalla. Ja nyt kurvaamme tähän Kohtakankaan mutkaan. Kohtakankaan mutka on tässä. Juu, kuulkaa, se kaupalo on jo väki tullut, kuulkaa, ne on tullut tuota Kelloselästä asti ostoksille. Näin kun on perjantai, niin pakkohan se hakea kaikenlaista entsyymiä viikonlopuksi ja sitten poiketa vielä tuolla viinakaupassa tuossa K-kaupalla, niin hakea viikonlopuksi pullo kossua, niin aika kuluu mukava. Joo, ja siinä on oikealla ravintola. Täällä on tämmönen kiinalainen ravintola on siinä. Urheiluvälineitäkin on kaupa ja autotarvikkeita. Eli kyllä täällä on kulkaa tarjontaa vaikka kuinka. Ei ollenkaan hullumpi paikka. Ja Akkavarsa voi saada kulkaa hyvää pizzaa ja olutta kylmää. Voi kuulkaas näin. Ja täällä nuoret reippailee, kuule. Hienosti juoksevat täällä. Ja kuten te huomaatte, niin täällä on päällystetty liikenneympyrää myöten. Ja täällähän päällystystyöt nyt jatkuu. Hops vain, kuule, niin pääsin tekemään toista tietyövideota. Tämähän oli sattua. Voi hyvänen aika. Täällä on kylläkin Skanska tekee täällä näitä päällystyshommia. Nyt päästiin liikenteeseen. Se olisi muuten, kuulkaa, tuossa tuo iso rakennus kans myytävänä, tämä missä oli poliisiasema. Takkavalkeahan siinä meni. Tämä olisi, kuulkaa, kans myynnissä. Siinä olisi edullisesti paljon neliöitä. Neliöitä. Ja siinä vasemmalla rautatiemiljöitä. Asemarakennus on varmasti jollain yksityisellä nykyään. On niin nätisti laitettu pihat sun muuta. Ja täällä tulee jyräkuski vasta.
Niin. Siinä vasemmalla oli tuo museo. Museota ja kahvilaa. Se on muuten hyvä paikka tuo vanha museo tuossa, niin sotahistoriaa ja muuta, niin kannattaa kyllä kun Sallassa pyörähtää, niin piipahtaa tutkimassa vähän siellä paikkoja. On se muuten jännä juttu, kuulkaas, kun näin kun on itse lomalla, niin jotenkin nauttii, kun toiset tekee työtä. Varsinkin nämä miehet täällä, ne tekee tätä tietyötä, eli asfalttia. Täällä ihan selkeästi tuoksuu, kuulkaa, bitumi. Aivan tulee sieraimiin, voi kerta kaikkiaan. Suomessa on näistä kouluista vanhoista tullut kaikista kartanoita. Ei, kun minä muistin väärin, niin se oli Varvikon kartano, niin siellä on se Pehtori ja Rustinna. Mutta ne nyt ei ollut paikalla tällä kertaa. No niin, nyt päästiin vanhalle perinteiselle asfalttipaanalle, kuulkaas. Ja tästä lähdetään painattamaan Naruskan suuntaan, mutta se sitten olkoon ihan eri tarina. Eli näin me vuonna 2021, korona kakkosvuotena, niin piipahdettiin taas tässä Sallassa. Niin piipahdettiin viime vuonna ja sitä edellisvuonna ynnä muuta. Ja varmasti ensi vuonna taas tullaan katsomaan, että mitäs täällä on värkätty. Kiitos seurasta!